Malmiahan ollaan oltu sulkemassa jo vuodesta 1982, kun siitä on ensimmäisen kerran ollut puhetta, ja tämän kentän toiminta on keinotekoisesti yritetty niin kuin estää. Kentän sulkemisen syy on kyllä tosi hämärän peitossa, että tonttipulasta se ei voi olla kiinni. Helsingin alueella on rakentamattomia alueita, jotka voitaisiin valjastaa asuntokäyttöön 21 kertaa niin suuri pinta-ala, mikä Malmin lentokentän pinta-ala on. Siinä on jotain henkilöitä, joille tämä edustaa jonkinlaista bisneksen tekomahdollisuutta. Että jossain on hirvittävän iso läjä rahaa tai joku muu syy, että en kyllä yhtään keksi, että miksi ihmeessä juuri tämä paikka. Tänne olisi aivan mahdollista asuttaa 10–15 000 ihmistä ja pitää lentotoiminta käytössä edelleenkin. Kohtuuhintainen asuminen ja pääkaupunkiseutu yhdessä on sellainen asia, joka ei kyllä lähitulevaisuudessa tule millään tasolla toteutumaan, vaikka Malmin kenttä rakennettaisiin tai Malmin kenttää ei rakennettaisi. Nyt tässä ministeriöiden ja sitten tämä keskustelu, mikä Malmin ympärillä on käyty, niin on aika paljon tavallaan dissattu, että todettu, että täällä on vain 70 harrastajaa, jotka pörrää tässä turhanpäiväisesti. Niin se on aika kaukana siitä, mikä se todellinen toiminta tässä Malmilla on. Kentän operaatioita on noin 50 000 vuodessa ja niistä vain 20% on harrastustoimintaa. Täältä toimii rajavartiolaitos, täältä toimii erilaisia muita ammattia harjoittavia yrityksiä. Täältä yksityiset ihmiset, joilla on joko oma kone tai lentävät kimppojen koneella, lentävät työmatkoja paikasta toiseen ja tuottavat sitä kautta hyvää koko kansantaloudelle. Kukaan meistä täällä ei pysty sanomaan, millä laitteella 30 vuoden päästä esimerkiksi Suomessa tai maailmalla lennetään. Se me tiedetään, että ilmailuliikenne on suurin, ellei nopein kasvava yksittäinen teollisuuden ala. On kyllä sitä mieltä kovasti, että tarvitaan suomalaisia lentejä ja kaikki suomalaiset ammattilenteethän koulutetaan täällä kentällä. Kun aika usein kaikissa muissa investoinneissa niin pyritään rakentamaan tulevaisuutta, niin täällä erittäin aktiivisesti ja suorastaan väkivalloin halutaan sulkea tulevaisuus. Mun mielestä Helsingin kaupungin pitäisi ymmärtää vahvuutena se, että näin lähellä keskustaa on kenttä, jonne voi tulla sujuvasti pienkoneella. Olemassa olevan lentokenttäinfrastruktuurin merkitys tulee kasvamaan lähitulevaisuudessa valtavasti. Very Light Jets eli VLJ-luokka on maailmassa kasvavia kehittyviä lentokoneluokka. Bisnesellä on suoraan kaupungin ytimestä kaupungin ytimeen. Lontoon City rakennettiin valtavalla rahalla. Yksi kenttä lisää nimenomaan tätä tarvetta varten. New Yorkissa niitä on monta. Ilmailuhan on muuttunut sellaiseksi, että lentomatkustaminen tämmöisellä isolla koneella ei ole enää ollenkaan niin hohdokasta, koska se on ahdasta, hankalaa. Kyllä tässä harva se viikko joku bisnesjetti käy lentämässä, tulee tuolta Euroopasta, käydään kokous täällä ja lähdetään takaisin pois. Liikematkailu, niin se tulee siirtymään tällaiseen läheltä äkkiä paikalle pääsevään toimintaan. Malmin lentoasemahan oli ensimmäinen todellinen suomalainen kansainvälinen lentoasema ja sen rakensi semmoinen 20-vuotias Suomi aikanaan niin olympialaisia varten. Ei tämä muuten olisi siellä ympäristöministeriön museoviraston rakennettu kulttuuriympäristölistallakaan. Eli sehän on ollut siellä jo pitkään ja vuonna 2009 se laajennettiin näistä rakennuksista se merkintä käsittämään koko kenttäalue. Sen purkaminenhan edellyttää lakimuutoksia ja ihan erityistä käsittelyä. Et en tiedä sitten, että millä tavalla se aiotaan hoitaa. Ja mulle tämä Malmin lentokenttä viittaantuu samanlaisena asiana kuin Suomenlinna tai Helsingin yliopisto. Et kun tätä yritetään perustella tämän sulkemista, että on muuallakin yleisilmailukenttiä ja näin, niin onhan muuallakin Helsingin yliopisto voitaisiin sulkea sillä perusteella, koska on muissa kaupungeissa yliopistoja. Tätä ja Brommaahan on tässä nyt suunniteltu sinne Unescon maailmanperintölistalle yhdessä. Jyrätään pois ja pistetään joku hirvittävä ostadi tähän tai lähiö tähän näin. Mä just kävin eilen Myyrmannin kauppakeskuksessa, kun ajelin tuossa ja katsoin, että kyllä se on synkkä paikka. Että semmoiseksi kun tää halutaan, tää elävä historia, mikä tässä on. Tällaisia paikkoja, tämmöisiä tiloja, tämmöisiä miljöitä ei oikeasti ole hirveästi. Ja tuntuisi vähän suorastaan murheelliselta tai pelottavalta, että kaikkien paikkojen pitäisi näyttää samanlaiselta. Lentäminen on mun lapsuuden unelma. Mä muistan, mulla on sanottu, että 4-vuotiaasta asti mä olen puhunut, että musta tulee lentäjä. Lentäminen on ollut mun unelma niin kauan aikaa, kun mä muistan. Ja
Ja mä en osaa sanoa yhtään sellaista päivää mun elämässä, kun mä en ajattelisi lentämistä tai haaveilisi lentämistä. Ja sitten kun pääsee lentämään, niin se on niin uskomattoman hienoa niin monella eri tasolla, että sitä ei pysty sanoin kuvailemaan, kuinka hieno kokemus on lentää. Edu Kettunen kirjoittaa, että lentokenttien aavoilla tuulee niin kuin ulapalla autiomaan. Kiitotien päässä on taivaassa reikä, ovi miltei mahdottomaan. Ja kun mä pääsen, mä rupean vollaamaan, keskitytään hetki. Lentäessä on joskus sellaisia vaiheita, että ajetaan vaan pitkään suoraan ja juuri mitään ei tapahdu. Ja silloin tällöin huomaa löytävänsä itsensä aika syvällisistä ajatuksista, kun katselee alla lipuvaa luontoa. Tonne kun pääsee taivaalle, niin mulle tulee sellainen olo, että kun mun huolet, jos ne on tässä pään päällä tai mun asiat, mitä mä joudun miettimään tai murehtimaan tai jotain, ne ikään kuin valuu mun silmistä ulos sinne horisonttiin. Ja taivaalla tulee ihan valtava onnentunne. Ja mä en tiedä oikein mistä se johtuu. Se on sellainen tunne, että se ilahduttaa, se pitää hengissä, se pitää bling-blingin silmissä. Perustuu aika paljon pelkästään sellaiseen olemassaolon tunteeseen, maailmassaolon tunteeseen. Ihmisen ikiaikainen unelma lentämisestä. Se oli siinä. Toivoa on kuitenkin vielä jäljellä. Jos hyvin argumentoidaan ja hyvin perustellaan, niin voi vielä elätellä toivoa siitä, että nämä päätöksentekijät ajattelisivat asiaa uudestaan. Ja kyllä mä tiedän sen, että ihmiset tulee valittamaan kaikista niistä kaavoituksista ja päätöksistä niin, että tämä tulee lykkääntymään tämä rakentaminen tosi kauas. Eli toivotaan, että pystytään nyt näillä hyvällä yhteistyöllä niin hakemaan tähän sellainen hybridiratkaisu, yhteinen ratkaisu, jossa lennetään ja tehdään liiketoimintaa ja asutaan tällä alueella. Kaikille, ketä vähänkään kiinnostaa ilmailuharrastuksen, niin mä ehdottomasti suosittelen tulla tutustumaan ilmailukerhojen toimintaan. Ja tutustumaan tuleminen ei maksa kenellekään mitään. Meillä on aktiivista simulaattoritoimintaa, joka sekä ei meidän kerhon jäsenelle maksa mitään. Harrastan virtuaali-ilmailua, olisi tarkoituksena muutaman vuoden sisään päästä lentämään ihan oikealla koneella kanssa. Lentäminen on mulle mun tärkein harrastus. Tällä hetkellä ei ole yhtään sellaista päivää, etteikö ilmailu liittyisi jollain tavalla mun elämään. Meillä on tosi hyvä ilmapiiri ja me tunnetaan kaikki toisemme. Malmi on tosi tärkeä paikka mulle ja varmaan tosi monelle muulle. Mä en todellakaan toivo, että tätä lopetettaisiin. Toivon, että taistellaan vastaan niin kauan kuin se vaan mahdollista. Allekirjoittakaa kuntalaisaloite. Okei, Avionic Master. Mä osaan lentää vaan höyrymittarikoneita. Nämä tietokoneet on hienot. Oletko koskaan miettinyt, miten joulupukki ehtii käymään joka paikassa jouluaattona? Se Petteri Punakuonon juttu on ihan höpö. Petteri Punakuono on oikeasti teleporttauslaite. Niin.